Yksi parhaista asioista, mitä elämä meille antaa, on tietoisuus. Se erottaa meidät tunteistamme, uskomuksistamme ja mieliteoistamme. Se luo etäisyyttä ja tekee meistä tarkkailijoita. Näemme, että tunteet tulevat ja menevät. Mieliteon huippu saavutetaan muutamassa minuutissa. Ja jos sitä ei vahvisteta, se vähitellen sammuu. Tietoinen ihminen tutkii asioita rauhassa. Että tällainenkin halu ja tunne minussa. Viekö se elämään, joka on arvojeni mukaista? Ja vielä, mikä on minulle hyvää elämää? Mikä edistää sitä? Ja vielä, mikä on minulle hyvää elämää? Mikä edistää sitä ja mitä olen valmis tekemään sen toteutumiseksi? Paaston aika on erinomainen mahdollisuus väljentää elämää niin, että tulee tietoiseksi siitä, mikä sisimmässä liikkuu. Silloin on kuin Jeesuksen vertauksen taitava talonrakentaja, joka ennen työhön ryhtymistä tutki perustukset ja teki laskelmat. Kun myrsky nousi, talo pysyi pystyssä.